Hei! Poika! Nyt pitit pyöriin! Anna! Nyt täytyy muistaa, että pistetään niille residenttiehdokkaille ne joulukortit. Ja pistetään Lipposelle 2. Ehtii ihmetellä niitä vappuun saakka. No niin. Suomalaiset! Harva tulee ajatelleeksi keskihajontaa, vaikka ehdottomasti kannattaisi. Minä olen hiljaisen enemmistön teräksinen ääni. Remoratian löysässä letossa. Minä edustan keskihajontaa. Suomella on 2 ulkoista uhkaa. Toinen niistä on sisäinen. Suomen ulkoinen uhka numero 1 on hamsteri. Hipsterinoikkujen perässä juokseminen. Hipsterille ei riitä mikään. Kun minä aloin kuunnella musiikkia, Popera ja Eppu Normaali riittivät niin pitkälle, että ne riittivät loppuun saakka. Mutta ei riitä hipsterille. Hipsteri roplaa älylaitetta ja kuuntelee 4 eri poikatyttöä yhtä aikaa 3 eri vehkeestä. Ei toimi. Kansantalous sakkaa, kun juostaan hipsterin idean perässä. Soitin tasaraita pojalle, ihan mua tilan Mikalle, että mikä siinä on. Marimekko ei tee pyyhkeitä rosterista. Venäjän poika tarvitsee terästä. Juniin, panssarivaunuihin ja luotiliiveihin. Myydään sitä niille. Barack Obama, USA:n residentti, puhui Sputnik-momentista. Siitä vaan. Suomi tarvitsee Valmet-momentin. Pannaan neliveto päälle ja otetaan suunta itään. Venäjällä ja Kiinassa on loputtomat markkinat. Ensin myydään terästä ja sitten myydään rauhanprosessi päälle. Se on taloutta se. Suomalaiset, kaikki eivät ole jäykkää terästä. Minä olen, ole sinäkin. Minä olen Hannu T. Tepponen. Anna. Tämähän oli aika kiva.